Heipä hei! Pohdiskelin kävelyllä vähän virheitä. Että tavallaan, jos sä teet niinku vahingossa jonkun virheen, niin se on niinku varmaan aika monessa tapauksessa ainakin niinku sun kehon semmoinen oma tapa vähän niinku rikkoa semmosia kaavoja, joihin sä oot liian niinku iskostunut. Ja vähän niinku monipuolistaa sun maailmankuvaa ja toimintaa. Et siinä mielessä virheet, niin kun, en mä tiedä onko ne aina sitä, mutta kyllä varmaan semmosia vilpittömiäkin virheitä on. Niin kun, mutta niin kun, voisin kuvitella, että ne aika usein on niin kun sitä. Et siinä mielessä musta niin kun virheet voi nähdä tavallaan silleen lahjoinakin. Että sun keho jollain tapaa pakottaa sut niinku muuttumaan ja katsoo asioita silleen vähän laajemmasta perspektiivistä. Koska sitä helposti vähän niinku turtuu siihen, mitä tietää tai silleen. On tosi helppo nähdä niinku se, mihin on tottunut koko totuutena. Niin virheet tavallaan niin kuin estää sitä tapahtumasta. Ja se on pidemmän päälle meille hyväksi. Että jos sulla on vaikka niin kuin tosi semmonen rikas elämä tai jotain, ja sä joudut vähän niin kuin valehtelemaan pitääksesi itsesi leivässä, niin sä joudut koko ajan silleen korjailemaan asioita. Tai vaikka sä olisit köyhäkin. Mutta aina jos sulla on niinku paljon menetettävää, ja sä oot rakentanut vähän semmoisen niinku valheiden verkon itsellesi, niin se vaatii vähän niinku jatkuvaa säätelyä, niinku pitää sitä yllä. Et silleen, kun sä tavallaan annat itsesi niinku tehdä virheitä ja annat niinku asioiden mennä pieleen, niin sä oot vähän niin kuin vakaammalla pohjalla, koska sä oot niin kuin avannut kanavat silleen semmoiseen tuntemattomaan. Ja sä oot niin kuin selvillä siitä, että se miten niin kuin sä kuvittelit maailman olevan ei olekaan miten se on. Se on niin kuin tosi tervettä. Ei mun mielestä ikinä niin kuin, ei maailma lopu. Ei asiat ikinä lopu. Niin kuin tavallaan tervein asenne on ehkä silleen niin kuin katsoa tuntemattomaan aina. Katsoa tuntematonta aina silmiin tavallaan. Pysytellä aina niin kuin tottumuksen ja tuntemattoman rajalla silleen. Ja mun mielestä jos sä alat vähän niin kuin liikaa silleen niin kuin ajautuu vähän niin kuin kylän keskustaan ikään kuin, niin virheet vähän niin kuin sun omaksi parhaaksesi nykii sua niin kuin sinne kylän laidalle. Sen voisi hahmottaa niin, että sä oot tavallaan tietoisempi pedoista. Ja se on niin kuin hyvä asia pidemmän päälle. Mutta aina kun sä teet virheen, niin se tavallaan rikkoo niitä kaavoja, mihin sä oot tottunut. Niin se on sinänsä niin kuin vaikeaa ja se vaatii luovuutta niin kuin, omaksua se niin kuin uudeksi tavaksi toimia. Omaksua se niin kuin tavallaan sun omaan persoonaan, koska me ei yleensä samastuta siihen, missä ei ole niin kuin meille järkeä. Ja niin kuin meille on järkeä siinä, mikä me ollaan ehditty järkeillä. Ja sen takia uudet kokemukset on niin tavallaan haastavia ja pelottavia, koska
sit sä joudut tavallaan jäsentelemään ne uudestaan niin kuin osaksi maailmankuvaas. Ja sä joudut vähän niin kuin sekoittaa tavallaan sitä pakkaa silleen, mihin sä oot tottunut. Ja sä et voi enää nojata niin kuin semmoisten tuttujen asioiden varaan, vaan sä oot vähän silleen niin kuin eikä epävakaalla pohjalla hetken aikaa ainakin. Mutta mä sanoisin, että pidemmän päälle sä oot vakaammalla pohjalla. Koska silleen totuttuun tapaan eläminen ei välttämättä toimi silleen pidemmän päälle. Koska sä oot vähän niin kuin sulkenut itse silleen uusilta vaikutteilta pois eroon. Ja sä voit jäädä jostain niin kuin tärkeistä tiedosta paitsi, koska sä keskityt vaan siihen, mihin sä oot tottunut. Mutta niin, toisaalta se on hyvin vaikeaa samastua semmoiseen niin kuin äärettömään mereen, joka meidän tietoisuuden tuolla puolen lymyilee. Sitä niin kuin ei ole mitenkään helppo omaksua. Sitä on loputtomiin, mutta sitä pitää omaksua silleen vähitellen. Mutta virheet voi nähdä semmoisena niin kuin kehon omana tavallaan puolustuskeinona jopa semmoista liikaa niin kuin jähmettymistä vastaan. Jos ihminen liikaa niin kuin välttelee tavallaan pelkojaan, niin se voi vähän niin kuin jämähtää silleen liian kapealle alalle henkisesti. Ja sitten se on vähän niin kuin vaarassa tulla syödyksi, koska se ei ole silleen niin kuin valppaana ympäröivien vaarojen suhteen. Ja niin sanotut virheet, nehän näyttää meille virheitä tavallaan vaan, koska ne ei ole niin kuin sitä, mihin me ollaan totuttu. Ne ei vastaa niitä niin kuin kaavoja ja kuvioita, mitä me ollaan jo kehitelty itsellemme. Mutta niin kuin virhe ei ole virhe sitten enää, kun sen saa omaksuttua sille osaksi semmoista yleistä ajattelutapaa. Ja Miles Daviskin aina sanoi muusikoille, että jos sä teet virheen vahingossa, niin tavallaan jatka siitä, niin kuin kerää itsesi ja sitten tavallaan hyväksy se virhe ja jatka siitä, niin kuin omaksu se virhe jotenkin osaksi sitä sun soittoa ja sävelmaailmaa. Koska ei se ole virhe sit enää, jos sä teet niin. Se on virhe vaan sun niin kuin ennakkoluulojen suhteen. Ja itse asiassa niin kuin kaikki asiat, jotka meille on niin sanotusti oikein, niin nekin tavallaan aloitti elämänsä virheinä. Kaikki niin kuin, mikä on järkevää ja semmoista sopivaa ja aitoa ja oikeaa, niin se tavallaan aloitti elämänsä virheenä. Mä jotenkin ajattelen sen näin. Kaikki on niin kuin tavallaan virheistä lähtöisin alun perin. Sun koko elämä oli virhe. Kysy äidiltä se isältäsi. Moi moi!